Vuonna 2025 sattui vakava työtapaturma suomalaisella tilalla. Kokenut maatalousyrittäjä meni sonnien karsinaan yksin. Tilalla, jossa karsinassa työskentely oli normaalisti aina kaksin turvallisuuden takia. Sonnien ja ihmisen kokoero on huomattava. Sonni voi painaa noin 1000 kiloa, kun taas ihminen on keskimäärin 80 kiloa. Tämä tekee tilanteesta hengenvaarallisen sekunneissa. Yrittäjä jäi sonnien ruhjomaksi ja sai vakavat vammat, jotka johtivat kuolemaan. Hänet löysi tilalla työskennellyt lomittaja useita tunteja myöhemmin. Tutkintaryhmän mukaan välittömänä syynä oli yksin työskentely karsinassa. Vaikka yksin työskentelyn vaarallisuudesta oli keskusteltu, tilalla ei ollut kirjattuja turvallisuuskäytäntöjä. Tämä tapaus muistuttaa, että eläinten kanssa työskenneltäessä pienikin virhe tai yksinolo voi olla kohtalokasta. Turvallisuusohjeiden noudattaminen ja työparin läsnäolo ovat elintärkeitä.